virvokkeita. Meillä olisi vielä 4 aika kovatasosta matsia jäljellä. Vieläkö te jaksatte? Aika vaisu. Vieläkö te jaksatte? No nyt kuulosti pikkusen paremmalta ja totta kai edelleen meidän ottelijoita saa kannustaa ihan tuonne loppuun saakka. Mutta toivotetaan tervetulleeksi, kuulkaa, vapaa-ottelulla jatketaan ja siniseen kulmaan meille saapuu Tomi Vainionpää! Ikää Tomilla 24, paino 77,1, pituus 178, seura Jyväskylä Fight Club, rekordit 0-2-0. Meille saapuu Pertti Tohu! Ikää on Pertillä 23 vuotta. Paino 77,1. Pituus 182. Seura Cobra Kai Kemi! Ja tämä on Pertin debyyttiottelu. In lights, he just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even a starstruck, humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects, never asking for someone's help, but to get some respect. He's only focused on what he wrote, his will is beyond reach, and now it all unfolds, the skill of an artist. This is 20% skill, 80% fear, be 100% clear, cause while you was ill, who would've thought he'd be the one that set the West in flames? Ottelijat on kehässä, joten laitetaan ottelu käyntiin. Yes, eli Vainionpää Jyväskylä Fight Club Keski-Suomi, Järvi kaupunki vastaan Pertti Tohu Cobra Kai Kemi. Vainionpää on ollut Art of Fightissa aikaisemminkin ja ainakin mitä tuossa, no niin, rupeaa sanomaan, että jalka nousee todella korkealle hänellä, että pitää kyllä varoa sitten Kemin kaverin kaikkia mahdollista, mitä Vainionpää niin kuin tielle heittää, että sieltä voi tulla kaiken näköistä hommaa ja tosiaan jalat nousee aika kevyen oloisesti Vainion päällä. Ja kuten näkee, niin hakee päätä tuolta kyllä Hayabusaa sortseissa. Ja siellä lähdetään jahtaamaan ja siellä tuli kyllä Kemin kaveri pikkusen kaatui tuosta lyönnistä poispäin, mikä oli varmaan hänelle ihan hyvä asia, koska raskaan näköiset siltä oltiin jahtaamassa ja lyömässä. Ja siellä on tilanne aika nopeasti ensimmäisen erässä johtanut siihen, että Jyväskylän Tomi Vainionpää on siellä kemiläisen Pertti Tohu sivuhallinnassa. Ja lähtee eristämään, siellä käsi on eristettynä ja ollaan vähän tässä vanhan liiton alistusasennossa jakaamassa tuomiota. Siellä on tämmönen vähän niinku krusifiksi position. Ottaa kimurasi käteen,
kontrollakaveliä sivuhallinnasta ja pystyy tuolta sitten päänpuoleisella kädellä puottelemaan tuommoisia lyhkäisiä lyöntejä tuohon kasvoihin. Ja sitä on kaverilla sitten vaikeaa suojata, koska yksi käsi on tosiaan tuolla sivuhallinnassa päällä olevan kaverin. Ja sieltä lähdettiin hakemaan arm triangle ja vaadettiin puolta ja käännettiin selän puolelle. Ja siellä on jonkinlainen, onko siellä sitten niin kuin, no joo. Ja siellä tuli sitten niin kuin no gi, ilman pukua tehty, vähän kuin sleeperi kautta niin kuin Ezekiel kuristus. Ja kieli näkyy niin kuin kissin keulahahmolla ikään, että tämä on kyllä semmoinen, että harvon niin kuin näkee. Et eikö tässä ollut nyt sitten niin kuin no gi Ezekiel kautta mikäli sleeper. No sanotaan vaikka tämmöinen hapetusliike. Tuulikaappi hapetus eli nestu portsariote. Ja siellä tuli sitten kaverilta taputus. Jes, ja virallinen tuomio. Ottelun voittaa ensimmäisessä erässä ajassa 1:43 otteella arm triangle sininen kulma Tomi Vainiopää Jyväskylä Fight Club. Heippa Tomi, siinä ei kauan nokka tuhissu. Miten se meni noin niin omasta mielestä? No meni ihan se hyvin. Silleen, että näköjään tohtiin mennä myös mattoa. Pidän sitä pystyssä, mutta kyllä se näköjään mattokin toimii. Elikkä tää ei mennyt tismalle niin kuin sä olit suunnitellut? No, mä olin, että lähdetään pystystä ja jos se menee mattoon, niin sitten lopetetaan siellä tai hakataan ulos. Meni se sillai ihan nappiin. No se meni nappiin, koska voitto sieltä tuli. Hei, mä päästän sut huilimaan. Annetaan vielä raikuvat aplodit. Sininen kulma, Tomi Vainiopää, Jyväskylä Fight Club!